Tervetuloa taas tänne A-softa ja Mopo-pajalle, missä mitään ei osteta valaammin. Tällä videolla mä teen tohon erikois-S-sylinteriin kansiosat ja sitten muutama muun moottoriosa, mitä siihen tarvitaan. Tässä mä teen valuumuuttia noille osille ja jos haluat tietää tarkemmin, miten tollanen valuumuutti tehdään, niin katso tuo mun edellinen video sylinterin valuumuutin tekeminen. Joo, nyt olisi valmistamaan muutti tätä palotilla ja vesitilan kansi ja se sovitelevy niitä varten. Onnistui melkein täydellisesti, mutta tämä mallikappale laatoi väärinpäin, niin se mureeni sitten tältä reunalta nykäsin pois. Mutta kyllä tästä pitäisi hyvää tulla. No niin, nyt otetaan materiaaliksi tämmönen Volvon tukivarsi. Tästä tulee hyvää kansi. Joo, nyt aletaan taas sulattaa ja täällä on nämä Volvon tukivarret. Ja sitten mä sain kaverilta tämmösen Leponen Derby Airselin, niin minä en voi sietää tämmösiä kaupasta ostettuja sylintereitä, niin tämä sullaa tuonne sitten. Hienoja. No niin, nyt mulla olisi tässä nämä seuraavat valuukappaleet. Eli palotila, sitten vesitilan kansi ja sylinteri sovitelevy. No nyt pitäisi sorvata nämä toimiviksi kappaleiksi. Tässä meillä on nyt tämä Minareli AM6 ja mulla on tässä tämä edellinen itse tehty sylinteri. Mä otan sen nyt irti ja alan sovittamaan tätä uutta pyttyä siihen. Mä en ole avannut tätä koneetta melkein vuoteen. Viime vuoden vauhtipäivien jälkeen tää on vaan seissy ja katsotaanpa, että mitä tuolta paljastuu tuolta sylinteristä. Toivottavasti ei ruostetta. Thank you.
Jaa, no ruostetta on ainakin täällä vesitilassa. Sylinteri näyttää ihan iloiselta. Tämähän toimi niin kuin unelma, että tässä on 11 heppaa tehoa ja takarenkalle. Tai oli siinä samurai rungossa ja veti kyllä tosi hyvin. Niin, sitten testataan sylinteriä ekkaa kertaa paikalle. Siihenhän se istahti. Joo, eli nyt tämä sylinteri on jonkun 6 milliä liian korkealla. Pitää sorvata tästä laipasta, varmaan 4 milliä tästä laipasta ja sitten pari milliä tästä sovitelevystä. Tämä sovitelevy ei saa mennä liian ohueksi, kun muuten sitten tulee liian heikko ja se ei välttämättä kestä sitten sitä kiinnityksen tekemää vääntöä. Joo, ja seuraavaksi aletaan koneistaan tätä palautilla. Joo, ja nyt mä rupean sorvaan tuota palotilan muotoa, niin mulla on tässä tämmönen hieno rakennepiirustus, niin yritän tämän mukaan sorvata. Sitten mä teen tuolla se pyöriäkärkisen työkalun. No niin, nyt olisi tehty kannenpulttien paikat ja kiertet. Palotila menee siihen. Se on lähes valaamis. Nyt mä teen sitten tällaisen kiinnikkeen, millä mä saan
tämän pytysorviin pyörimään silleen, että mä pystyn sorvaamaan tuon pakoputken laipan tasaiseksi. Kauan meni tämäkin tekko, mutta jos tämä toimii, niin se kannattaa, kun sitten seuraavan pytyyn pystyy suoraan sorvaamaan. Sylinteri pyörii niin kuin jossain huvipuistolaitteessa. Varmaan tulee merisairaaksi, mutta se on vielä nukutettu. Ja sitten hypätäänkin jo seuraavaan alumiiniosan koneistukseen, eli tästä tulee se vesitilan kansi siihen sylinterin päälle. Se sylinterin kansi on oikeastaan kaksiosainen, eli siihen tulee ensin tämä palotila siihen sylinterin päälle ja sitten tämän palotilan päälle tulee se vesitilan kansi. Ja sitten mä keksin ovelan tavan kiinnittää se vesitilan kansi, eli tuohon tulee tommonen iso kierre ja sitten se kansi pyöritetään tuohon palotilan päälle tällä tavalla. Paitsi että oikeasti se tulee toisinpäin kiinni. No niin, ja seuraavaksi me ollaan tekemään vihoviimisiä valuosia, eli tästä tulee tuo pakoputken kiinnitysadapteri ja sitten uusi kansi vesipumpulle. Nyt tämä Minarelin alkuperäinen vesipumppu, niin se immee vettä tuosta ja sitten se syytää sen tästä sinne moottorilohkoon, mutta nyt tuolla minun sylinterillä se ei käy, niin mä teen tällaisen uuden kannen, missä se vesi lähtee tästä ulos ja sitten tästä voi vettää letku sinne sylinteriin. Joo, nyt olisi valettu nämä vesipumpun kuoria. Pakoputken adapteri. Nämä sisäosat ei meinannut jäädä siihen muottiin. Ulkopinnasta tuli kyllä oikeinkin hieno. Ja nyt nämä pitäisi koneistaa. Mä en jaksa nyt käyttää sorvia, niin mä teen taikatempun. Todoo. Eli tässä nämä olisi nyt koneistettuna ja en viitti eteen sanoa kuinka kauan kesti. Tässä on nyt kumminkin customi vesipumpun koppa, missä on erillinen tämä lähtö. Tuolta sorvasin tuo juoksupyörän pesää ja porasin nuo reijät ja sitten tremelöin. Ja sitten sorvasin erikseen tällaiset nipaat, jotka on sitten liimattu tuohon. Sitten on pakoputken kiinnitysadapteri. Se on tuolta tremelillä jyrsitty aika nopeasti. Voisi varmaan tehdä paremmankin, mutta kyllä tämä nyt välttää. Mulla jäi kuvaamatta sellainen loppukaneetti näistä
koneistetuista osista, mutta tässä on pätkä seuraavasta jaksosta, missä työstetään noita osia vielä vähän lisää ja sitten asennetaan ne tuohon moottoriin. Kiitoksia taas erittäin paljon katsomisesta ja se on moro.